Noin. Olisinko mä nyt, kun mua aina pitää siirtää vasemmalle, niin olisiko tää nyt niinku suoraan? Tää on suora. Joo, onko tää jälleen hyvä? Joo, on. Okei, jes. Hidasta. Joo. Hyvä. Näytä suuta. Ja ihan vähän vasenta taas. Ja vielä mini. Se. Tulee. Hyvä. Joo. Anteeksi, hui. Siinä oli vaan kamera, niin Joo. Joo, se oli hyvä. Joo. Ja sitten yksi vielä. Yhdessä. Joo. Hyvä. Nyt oli hyvä. Sä lopetit huutamisen, niin mä ajattelin, että tulee seis vai sitten, että Ei. se loppuu. Joo, ei. Se oli hyvä. Mulle ehkä 80.